No 20. syyskuuta 2009 illalla niin mulle tuli soitto. Tämmöinen mulle entuudestaan tuttu ulkomaalaistaustainen seksityöläinen soitti, itkin ja kertoi, että hän hetken aikaisemmin oli 2 miestä tunkeutunut asuntoon ja ryöstänyt ja raiskannut häntä. Ja meillä oli tuo vuoro just oli loppunut, mutta me lähdettiin kuitenkin sinne keikkapaikalle. Minä ja 2 mun dekkaria. Alettiin selvittää sitä asiaa ja tosiaan kävi ilmi, että hän oli saanut siis soiton, asiakassoitto, että asiakas on tulossa ja hän oli tietenkin odottanut ja avannut alaoven ja summerin tälle asiakkaalle ja odotti, että asiakas tulee sisään ja sinne oli tosi saapunut mies sinne asuntoon sisään ja heti tultaan sinne asuntoon, niin oli ilmoittaa, että hän unohti lompakon sinne autoon. Ja se oli ulkomaalaistaustainen mies ja voisiko sanoa, Lähi-idästä oleva mies. Ja hän unohti rahat autot, hän käy hakemaan lompakon, että pystyi maksamaan tämän ja avasi oven. Ja samalla kun hän avasi oven, niin asuntoon tunkeutui toinen mies. Silloin tietenkin tämä seksityöläinen ymmärsi, että tämä nyt ei välttämättä ole normaali asiakaskäynti, että tässä nyt tapahtui jotenkin muuta. Ja no heti sitten, kun oli 2 miestä asunnossa, ne veti oven kiinni ja kävi kiinni naiseen. Ja sitten toisella oli puukko ja toisella oli sitten tämmöinen pistolimallinen käsiase, ja millä ne uhkasi naista ja uhkasi sitten tappamisella, väkivallan käytöllä, jos ei nainen sitten tee niin kuin ne haluaa. Ja sen jälkeen sitä asuntoa sitten käytiin läpi, toinen vartioi naista ja sitten toinen tarkisti asunnon, se oli pieni yksiö. Niin ne löysi sitten rahaa, siellä semmoinen 500–600 euroa rahaa ja yhden puhelimen otti sieltä sitten itselleen. Ja sen jälkeen tämä aina ajatteli, että homma oli tässä, ne lähtee pois, niin sen jälkeen nämä molemmat miehet ilmoittivat, että nyt sitten pitää saada myöskin seksiä, että ei riitä heille tämä raha-asia. Ja nainen yritti selittää, että ei se nyt onnistu, mutta ei se ollut vaihtoehtoja, kun molemmat ilmoitti, että sitten aletaan käyttää väkivaltaa. Ja jos et suostu, ja nainen sitten joutui alistumaan siihen, että molemmat miehet sitten harrastivat seksiä hänen kanssaan siten, että kun toinen harrasti seksiä, niin toinen seisoi vieressä ase kädessä valvomassa, että toiminta tapahtuu, eikä tule mitään ongelmia. Miesten sitten molemmat hoidettuaan halunsa loppuun asti, ne miehet poistu sitten sieltä asunnosta. Ja jätti sitten naisen sinne. Ja no, sikäli hyvä, että mehän saatiin aika hyvin teknistä tutkintaa sinne paikalle ja saatiin taltioitu sormenjälkeä ja DNAta. Toki tällaisessa asunnossa löytyy varmasti aika monenkin ihmisen DNAta, kun siellä juoksee jonkun herran asiakkaat tietenkin siinä. Mutta mulla julahti mieleen siinä vaiheessa, että kun tämä nainen kertoi, että toinen näistä tekijästä oli seksiaktin aikana, niin ne oli käyttänyt kondomin, mutta purru häntä nännistä sen seksiaktin aikana. Mä ajattelin, että yleensä silloin jää DNAta varmuudelle, erittyy DNA. Joten me sitten taltioitiin DNAta, mutta pyrittiin saamaan DNA-taltiointi siitä ihosta, eli naisen nännistä. Ja se oli sikäli ihan hyvä, koska myöhemmin sitten, kun me alettiin selvittää, ketkä ne on, me saatiin taas sitä televalvontaa ja muuta. Sen kautta saatiin selvitetty aika hyvin ketä ne puhelimet on käyttänyt, vaikka ne oli prepaidejä, niin saatiin sen kautta selvitetty nämä tekijät. Ne oli 2 tosiaan Lähi-idän miestä. Ja sitten oli vielä 3. kaveri mukana, joka oli hoitanut tämän soiton. Eli 3. kaveri soitti sinne asuntoon ja hän oli siinä tavallaan kadulla, kun nämä 2 muuta meni sinne sisään. Ja me saatiin sitten tosiaan tämän toisen tekijän sormenjälki yhdestä lasista asunnosta ja toisen tekijän DNA täsmäsi naisen rinnassa. Eli siinä hampaan jäljet, niin sitten saatiin tämän toisen tekijän DNA. Molemmathan kiisti teon tietenkin ja kiisti jopa käynnissä asunnossa koskaan, vaikka DNA ja sormenjäljet löytyi sieltä. Ja kun me oltiin oikeudessa, niin mä kuulin parhaimman kertomuksen koskaan, mitä mä oon kuullut, miten DNA voi siirtyä, koska tämän epäilyn asianajaja, jonka edusti tai epäilty, jonka DNA löytyi naisen rinnasta, niin hänen mielestään DNA on niin kuin tämmöinen virus, että se voi vaan liikkua ympäri maailmaa, että
se pyörii vaan. Se voi tulla vaikka ikkunasta sisään sinne asuntoon. Ja kyllä mä sitten oikein olin todistamassa, oli pakko sanoa, että kyllä se nyt vaan näin on, että jos päämiehen DNA löytyy tämän asianomistajan nännistä, niin kyllä se on varma asia, että se nänni on ollut sen teidän päämiehen suussa jossakin vaiheessa. Siitä on turha keskustella. Oikeus oli ihan samaa mieltä kyllä siitä asiasta. Toki nämä kaverit oli myöskin suunnitellut muuta vastaavia tekoja 2 muuhun asuntoon, mutta siinä nämä naiset oli aika valppaat, ne ei laskenut sisään niitä miehiä sinne asuntoon. Nämä 2 kaveria, mitkä oli täällä sisällä asunnossa, nämä epäilyt, ne sai 4 vuotta vankeutta. Ja tämä, joka oli ulkona, pelkästään soittanut soiton, sai 2 vuotta ehdotonta, mikä mä pidän aika kovana tuomiona, mutta oikeus perusteli sillä tavalla, että hänen roolinsa oli niin tärkeä kuitenkin, koska ilman hänen toimintaa niin ne miehet ei olisi päässyt sisään sinne asuntoon, koska hän osasi suomea, ne ei osannut suomea. Se johtui siitä. Nämä tuomiot 4 vuotta voidaan miettiä tekonähden. Siinä oli kuitenkin seksityöläinen, mikä jo pelkästään työnsä puolesta on aika avuton, pelkotila, että uskaltaako soittaa viranomaisille, pelko joutuuko lähteä maasta pois, kun ilmeisesti on seksityöläinen, kaikki nämä vaikuttaa, niin aika avuttomassa tilassa. Ja sekin otettiin kanta oikeudessa myöskin, että nainen on ollut tosi avuttomassa tilassa ja erittäin haavoittuvassa tilassa. Niin siinä nähden 4 vuotta on aika siinä mielessä kevyt tuomio. Ottaa huomioon, että siinä kuitenkin asialla uhkaamalla suoritetaan seksiakteja vastoin tahtoa ja niin 4 vuotta. Se on vaikea sanoa, se oli oikeuden päätös oli tämä ja tietenkin mä en ole ikinä ottanut kantaa näihin oikeuden päätöksiin sen enempää. Mutta hyvä, että tuomittiin, lähdetään nyt siitä liikkeelle, tuomittiin kuitenkin törkeästä raiskauksesta siitä tuomista voidaan aina sitten keskustella, onko se oikeudenmukainen, pitäisikö olla pitempi, mikä se oikea tuomio sitten on. Se on vaikea sanoa.